No niin, se on Teppo Lumotti tästä taas, terve. Teppo, klubitelautui katseen, meillä on kiinalaiset uulongteita maistelusta, tämmöinen vähän vaaleampi paahtoinen uulongi Fujianin maakunnasta. Ja tämä on nyt tämmöinen vähän niin kuin paluutee siinä suhteessa, että meillä on tätä ollut nyt parilta vuodelta varastossa ja valikoimissa, ja nyt on 2022 satoa tullut saataville. Eli tämä on tämmöinen Baijiaxilan niminen uulongtee Fujianista, eli jos tätä nimeä nyt vähän karsitaan, niin Baija eli valkoinen silmu ja Chilan. Chilan on tämän TPS-lajikkeen nimi ja se tarkoittaa erikoinen orkidea. Eli valkosilmuinen tai vaalea silmuinen erikoinen orkidea on niin kuin tämän nimitys. Ja tämä alue, mistä te tulee, niin siitä tulee tämmöinen Tieguanin-niminen, ehkä kuuluisampi vaalea uulongi tai mikä on nykyään vaaleeta, niin tulee täältä aika lailla samalta alueelta. Ja tämä on vähän niin kuin sisar tai veli tee sille. Eli hyvin saman tyylinen, mutta ei ihan identtinen. Eli tätä Chilan lajikea ei mun mielestä käytä täällä Tiguanin teelle juurikaan. Ja sen takia tässä on vähän erilainen maku. Ja sitten tämä ei ole yleensä ihan niin vihreät kuin se Tiguanin on ihan vihreimmillään. Ja niin mun mielestä se Tiguanin, niin että vaikka hyvin moni pitää siitä tosi vihreästä versiosta, niin ne on vähän sellaisia teelautoja, että ne ei oikein säily kovin hyvin. Et ne on hyvinkin herkkiä tuon säilyttämisen kannalta. Ja sen takia tästä Chilanista, kun sitä ei tee ihan yhtä vihreäksi, niin tästä nämä vihreimmätkin versiot, niin ne on hiukan siltä vaan stabiilimpia tavallaan säilymään, mikä on niin kuin mun mielestä tässä hyvä puoli. Et se, tietysti se vihreys on myös hieno juttu, mutta sitten taas teessä, niin mä arvostan myös sitä, että se tee säilyy stabiilina ja sitä voisi säilyttää vähän pidempään, niin että se maistuu niin kuin hyvältä sitten yhä edelleen pidempään. Tästä teelehden tuoksusta. Se on vähän sellainen niin kuin siirappisen makea ja kukkainen. Siinä on selkeä sellainen niin kuin mineraalinen korkeavuoriston sävy. Ja erityisesti sen Tiguanin, tämä erottaa siitä, että tässä on sellainen tietty siirappisuus ja makeus. Se Tiguanin on enemmänkin sellainen niin kuin hyvin sellainen viileen kukkainen. Niin tässä on ehkä vähän sellainen niin kuin makeampi ja semmoinen. Ja sitten se kukkaisuus tästäkin löytyy se, mutta se on tässä vähän eri muoto. Et siinä se on sellainen niin kuin syrenin tyyppinen sävy. Ja tässä taas, niin mä en oikeastaan tiedä, miten sitä kuvaisi tästä. Se on aika erilainen, mutta kuitenkin niin kuin kukkainen jollain tavalla. No niin. Ja hyvin semmoinen niin kuin soliseva, raikas toi tuoksu tossa, kun toi lehti menee tuohon lämmitettyyn kannuun. No mä en tällä kertaa kaada ihan täyteen meidän pikkukannua, kun mulla on aika pienet maljat. Ja tämä on ollut aika suosittu tee. Niin meillä on muistaakseni nyt 2020 vuodesta asti tätä ollut valikoimassa, ja nyt tosiaan tämä 22 vuoden uusi versio on tullut saataville. Ja tästä on olemassa myös tummapahteinen versio. Ja nyt tällä hetkellä meillä ei ole sitä tummaa. Että mä oon sitä just vastaanottanut, ja meillä tulee sitä kyllä. Nyt mä en tiedä, tuleeko se klubiin vai tuleeko se vaan suoraan meidän valikoimaan, mutta sellaista löytyy myös tästä niin kuin tämän vuoden uudesta sadosta. Ja molemmat on ollut varsin suosittuja laatuja kyllä tässä, että et sen takia ollaan tätä pidetty ja palautettu nyt taas tällekin vuodelle valikoimiin. Ja uulongit yleensäkin, tämmöiset vaaleat uulongit, on niin kuin melko suosittuja. Uulongin jo sitten eri paahtoasteet löytyy, että on hyvin tummaksi paahdettu ja sitten on tämmöisiä vähän vaaleampiakin, niin kuin tämä. Ja sitten uulongeista löytyy myös itse asiassa semmoisia, mitkä on hapetettu, että ne on itse asiassa lähempää mustaa teetä, niin sitten sellaisia on myös. Että uulongit on hirveän niin kuin värikäs teetyyli. Noin. Sitten kaadetaan. Ja aika tuommoinen, niin kuin siihen tulee tuonne vihertävä sävy, että jos ei tiedä, niin voisi ajatella, että se on vihreätteä tätä niin kuin nesteen värin mukaan. Se on niin kuin kellertävä vihertävä. Ehkä kiinalaisikin, jos taisi vihreätteä, niin taisi vähän niin kuin turhan täyteläisen värinen. Tai no tietysti vähän riippuu sitten teestä, mikä se on, mutta tässä on ehkä aika hiukan tuommoinen tummempi toi sävy sitten kuitenkin kuin vihreästä edes normaalisti. Tuommoiselta näyttää. Sieltä tuli hiukan tuommoista pientä silppua tuosta lehden mukana, mutta ei ole vaarallista. Eli tuommoinen kellertävä niin kuin vihertävä. Ehkä kallistuu tuohon kellertävään enemmän kuin vihreäseen. No niin, ei mitään, tuoksutellaan. Joo, se on semmoinen niin kuin paahteisen makea ja kukkainen. Se on vähän niin kuin tietysti suku myös vihreältä ja niin kuin jossain määrin. On siis semmoinen niin kuin kasvimainen sävy sitten myös. Ja tämä erä on mun mielestä jotenkin aika öljyinen. Tässä on aika vähän niin kuin umamin öljyinen sävy sitten myös. Tämä on jotenkin vähän raskaampi vuosta kuin viime vuotinen oli. Ja maku on niin kuin hyvin pehmeä niin kuin ulongis yleensä, että ei ole semmoista kitkeryt ihan hirveästi. Ja
Ja aika sellainen, niin kuin toi suu tuntuma on niin kuin aika sellainen kepeä. Et siinä on tietty öljyisyys, mutta se on kaikista huolimatta aika sellainen kepeen tuntunen. Ja sellainen niin kuin voimakas raikkaus alkaa niin kuin pikkuhiljaa muodostumaan tänne suun kattoon ja alkaa tuntumaan. Et se aluksi sitä ei niin kuin hirveästi huomaa, mutta sitten pikkuhiljaa alkaa huomaa, että se alkaa niin kuin tuntua sellaiselta, niin kuin siinä on sellainen tietty niin kuin ilmavuus ja sellainen niin kuin raikas kepeys. Vähän sellainen niin kuin salakavala tee, niin kuin tai näin, että se on sellainen niin kuin salakavala ilmava. Että tota noin, niin, että se aluksi tuntuu, että se ei ole, okei, se on niin kuin aika mieto, ja sitten pikkuhiljaa se alkaa niin kuin kiteytymään se makku, ja sitten tulee sellainen, aika sellainen ilmava ja öljyinen ja kukkainen se, niin kuin tunne. Ja sitten kun tekee vähän voimakkaamman haurutuksen, niin tähän saa semmoista, niin kuin se, tavallaan se kitkeryys niin kuin vähän tiivistyy, mutta se tulee sellainen intensiivisyys tähän makuun, ja sitten saa vielä pidemmän jälkimaun sen kanssa. Että tämä on tee, mikä kanssa toimii voimakkaammaksi tehtynä myös oikein hyvin, niin kuin yleensä uulongit. Eli tässä on aika paljon joustovaraa, että jos haluaa tehdä mietoa, niin voi tehdä, mutta tästä voi tehdä myös varsin voimakasta, ja se maku toimii oikein hyvin myös sillä tavalla. Eli tämmöinen mielenkiintoinen vaalea Fujianin maakunnan uulongi tämän vuoden sadosta, ja ei mitään, niin palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.